Kilponen on antanut lisätä painoa vielä 2,5 kiloa lisää, eli hän tähtää selkeästi kuitenkin mestaruuteen. Hän on kevyempi kuin Kiiskilä, joten tasatuloksella hän veisi mestaruuteen. Tasatuloksella tulee voitto ja toivotaan, että Petri saa homma jengoin kireälle ottaa ja saa nähdä, miten jaksaa poika ponnistaa ylöstyön. Ei, siinä tuli kyllä voimaraja selvästi eteen.